Ensimmäinen ostos on tällainen porkkanan muotoinen mineraalikivi, joka on Faunatoresta ja se maksoi 4,20. Seuraava ostos on tällainen porkkanalelu, joka on myöskin Faunatoresta. Se maksoi 3 euroa. Seuraava ostos on tällainen puulelupaketti, jossa on jotain hedelmiä ja kasviksia, en ole kyllä ihan varma, ja tämä maksoi 4,70. Seuraava ostos on tällainen yrttiheinäsekoitus, joka maksoi 7,95. Seuraava ostos on Young Rabbit Food pelletit, jotka pojulta loppui, ja ostin näitä siis 2 pussia. Isoin ostos näistä on tällainen kesäheinä, josta poju varmasti tykkää.